Hyvät ystävät, olen Vasemmistoliiton kansanedustaja Kari Uotila ja yhdyn kaikkiin niihin sanoihin, mitä Emma ja Erkki aiemmin kurdien, Pohjois-Syyrian ja Turkin tilanteesta sanoi. Tänään todellakin täällä Helsingissä ja ympäri maata on osoitettu mieltä äärioikeistoa, natsismia, rasismia ja väkivaltaa vastaan. Se on tosi tärkeää, mutta yhtä tärkeää on myöskin kansainvälinen solidaarisuus ja osoittaa mieltä niitä demokratian ihmisoikeuksien polkemisia, mitä tapahtuu kaukana meistä. Vaikka minäkin olen vielä aika nuori mies, niin ensimmäinen kansainvälisen solidaarisuuden henkilökohtainen tapahtuma oli syksyllä 1973 syyskuussa, kun työpaikkani Helsingin telakka pysähtyi 5 minuutiksi, kun Pinochetin juntta kaappasi vallan ja murhasi demokraattisesti valitun Chilen presidentin Allenden. Siitä asti nämä kansainvälisen solidaarisuuden asiat ovat olleet tärkeitä. Vasemmisto ja myöskin suomalainen ammattiyhdistysliike on aina ollut kansainvälistä solidaarisuudessa vahva. Tällä hetkellä kaikki suomalaiset demokraattiset edistykselliset voimat ovat huolissaan Turkin tilanteesta. Vuosikymmeniä jatkunut pikkasen myönteisempi kehitys on nyt ottamassa pahasti takapakkia. Erdogan on ajamassa maata itsevaltiuteen, totalitääriseen valtiomalliin. Se sortaa kurdeja, se kaventaa demokratiaa, se on pidättänyt valtavan määrän ihmisiä, irtisanonut virkamiehiä, poliitikkoja, opettajia, kaikkia. Näin ei voi jatkua. Ja nämä Erdoganin hallinnon toimet eivät vain kohdistu Turkissa oleviin, vaan ne todella, niin kuin tässä tänään olette liikkeellä, kohdistuvat Turkin rajojen ulkopuolelle. Pohjois-Syyriassa siellä federaatio haluaa rakentaa demokraattista yhteiskuntaa. Se on taistelu ISISiä vastaan, mutta nyt Turkki ISISin taistelun varjolla hyökkää kurdeja ja muita etnisiä ryhmiä vastaan tällä alueella. Vasemmistoliitto piti kesällä puoluekokouksen Oulussa ja en tiedä kuinka monen puolueen poliittiseen tavoiteohjelmaan on kirjattu se, minkä me kirjasimme. Me kirjasimme tavoiteohjelmaan, että on tuettava Rojavan ja Pohjois-Syyrian federaation pyrkimyksiä rakentaa demokraattista yhteiskuntaa. Tällä tiellä haluamme olla jatkossakin ja kiitos, että kutsutte tänne paikalle puhumaan. Menestystä teille taistelussa.